moikka ja tervetuloa Lego Cityn pariin. Viime videolla jäimme siihen, kun Pete poliisi oli soittamassa etsivä Huttuselle. Mennäänpä katsomaan, mitä sitten tapahtuu. Halo, etsivä toimisto Huttunen, Huttunen puhelimessa. Niinkö, tehtävä minulle vai? Jaa, kuulostaa aika mielenkiintoiselta. Odotas vähän, minun täytyy vähän valmistella täällä. Mitähän minä tarvitsisin mukaani? Etsivä Huttunen oli hieman hajamielinen, mutta hoiti yleensä tehtävänsä hyvin. Kannattaa varmaan ottaa tuo suurennuslasi mukaan, jos jotain pitää tutkia, sanoi Simo siivooja. Juu niin tosiaan, minä otan sen. Ehkä sinun kannattaa varmuuden vuoksi ottaa tuo karttakin, ettei eksy matkalla. Järkeviä puhut, Simo, kyllä minä otan senkin mukaan. Minusta tuntuu, että tästä tulee vuoden salapoliisikeikka. He ehkä yllättyvät taidoistani. Vai niin? No mutta eikö sinun pitäisi jo lähteä tutkimaan sitä tapausta? Minun täytyy katsoa tästä kartasta vielä, missä se on. Herra etsivä, se on tuossa nurkan takana. Ai, no sittenhän minä varmaan näenkin heidät kohta siellä. No, minun on paras lähteä. Heippa! Pete poliisi ja Huttunen sopivat, että he näkevät suoraan paikan päällä. Välillä ihmettelen, miten tuo Huttunen on etsivä. Taitaa välillä hukata itsensäkin. Etsivä Huttunen saapuu Pekkalan sedän ja Pete poliisin luokse. Ai tuolla, nyt minä näenkin ne romppeet. Minun on paras lähteä heti tutkimaan asiaa. Mikäs tuo kökkäre tuossa on? Minäpä katson. Juu, terve vaan, annamme sinulle ihan vapaat kädet. Jokin tässä kyllä haiskahtaa. En tiedä mitä tuo voisi, se kyllä näyttää jonkun jätökseltä. Etsivä Huttunen tutkii ja tutkii, ja lopulta hän toteaa. Tämän täytyy olla jonkun eläimen aiheuttamaa. Ei tällaista sotkua voi kukaan muu tehdä. Vai olisiko sittenkin joku ihminen? Pete, luuletko, että tuohon miekkoseen on luottamista? Vaikuttaa vähän erikoiselta. No, annetaan mahdollisuus. Yhtäkkiä etsivä Huttunen tuo jotakin. Arvaattekos mitä tämä on? Minä olen ihan varma, että tämä on jonkun eläimen jätös. Oh, älä tuo sitä meidän lähelle. No en tuo, mutta kyllä tämä täytyy selvittää. Minun on paras lähteä toimistooni. Heippa! Hei vaan! Vähän erikoinen tuo Huttunen, mutta toivottavasti hoitaa hommansa ja tietää mitä tekee. Minun on palattava poliisiasemalle. Hei sitten Pekkalan setä. Niin, tuo Huttunen unohti tämän karttansa. Minäpä käyn viemässä sen hänelle. Pekkalan setä ei voi kuin ihmetellä. Vähän ajan päästä roskakuljettajat tulevat jälleen korjaamaan roskia. Katso Jartsa, täällä on taas täysi tuho päällä. Voi itku sentään, kuka kehtaa tehdä tällaista? Roskiksetkin on kaadettu kyljelleen. Meidän on paras laittaa hihat heilumaan, Mauri. Takaisin Huttusen toimistolla. Vähän niin kuin tuosta hajusta ja ulkonäöstä päättelinkin. Kyllä se näyttäisi, että se on jonkun eläimen jätös. Kerrankin minusta tuntuu, että tuo minun iskulauseeni on aika hyvä. Huttusen toimiston yläpuolella luki löytäjä ei saa pitää. Tuskinpa tätä löytöä kukaan olisi halunnut pitääkään. Mutta mennäänpä sitten taas roskakuskien matkaan. Jartsa huutaa. Mauri, katso! Pojat ovat jo lopettaneet hommansa. No eipä mahda mitään. Minä kyllä juon tämän kupposen kahvia ennen kuin tyhjennetään nuo edelliset roskat. Aina sitä saa kaiken itse tehdä. Roskakuskien jäädessä lajittelemaan roskia on kaupungin laidalla taas joku hommissa. Etsivä Huttunen oli oikeassa. Eläimestä hän oli kyse. Kukaan Lego Cityn asukkaista vain ei ollut sattunut huomaamaan tätä haisunäätää, joka teki pieniä tihutöitä kaikkialla kaupungissa. Se etsiskeli roskista varmastikin sen herkkua, marjoja. Saakohan etsivä Huttunen selvitetty, mistä eläimestä on kyse? Mutta se selviää seuraavassa osassa. Kiitos kun katsoit videon ja muistathan liittyä tilaajakseni. Nähdään seuraavassa osassa. Heippa!